Sí, esto. ¿Quién viene? Viis, neljä, kolme, kaks, yks. Aja. 6 tonnia taulusaika lähde. Mene vaan. Mene vaan. Menee sinne kans. Päästä. Oikealle lähtee tuolta. Mene vaan vielä. Ja vasen. Kura. Mene vaan. Oikeeta. Sinne vaan. Raso vaan. Ei kesken mutka. Ei vaihdu, niin jo pääsi vaan. Rauhallaan. Sinne vaan. Mene vaan. Mene vaan. Mene vaan. Mene vaan. Rauha. Vitu jarrut. Ja 90 oikee. Tästä. Menee! Menee! Kurava! Mene vaan! Mene vaan! Mene vaan! Mene vaan, mene! Mene vaan! Vasen silta mutkassa! Teräskaiteet. Kuraan. Ja 90 oikein halja! Etuviisto vasen!
Ja maali! Mene vaan vielä. Nyt tuli hyvin.